Tervetuloa jälleen Tekniikkaparkin äärelle. Tällä kertaa jutun aiheet ovat niin suuria, etteivät meinaa pöydälle mahtua, mutta yritetään selvitä. Nimittäin meillä käsittelyssä on 2 pelinäyttöä suurin piirtein samasta kokoluokasta, mutta kuitenkin aika lailla eri hintaluokasta. Tämä näyttö tässä, luntataanpa tarkka mallinimi, tämä on Asus TUF Gaming VG27AQZ. 27-tuumainen näyttö noin 300 euron hintaluokassa. Ja sitten tämä ruutu tässä. Tämä on puolestaan Samsung S28 AG702NU. Odyssey-pelinäyttöjen G7-sarjaahan tämä edustaa ja hintaluokka noin 700 euron tietämissä. Toki nämä hinnat saattavat muuttua koko ajan, joten tarkistakaa sitten katseluhetkellä, että mikä näiden ruutujen tarkka hinta nyt oikein onkaan. Mutta tosiaan, minkälaisia ominaisuuksia näistä ruuduista löytyy ja mitä eroa tuon hintaeron vastineeksi oikein on tarjolla? Tutkitaanpa tätä tarkemmin. Tekniikkaparkki.fi. Käsitellään ensiksi tämä Asuksen 27-tuumainen pelinäyttö. Ja tekniset tiedot, siellä kerrotaan, että kyseessä on siis WQHD-tarkkuuden näyttö, eli 1440 on tuo resoluutio pystysuunnassa, IPS-näyttöpaneeli ja sitten taas ruudun virkistysnopeudeksi lupaillaan 165 Hz, joten kuulostaa pelikäyttöön varsin mainiolta. Muita ominaisuuksia tästä listasta voisi mainita vaikka G-Sync-tuen ja HDR10 myöskin. Eli vaikuttaa varsin lupaavalta tuohon hintaluokkaan nähden, mutta tosiaan nämä fyysiset ulottuvuudet ja ennen kaikkea tämä jalusta, tästä mä sanoisin, että tämä vaikuttaa itse asiassa varsin asialliselta ja tukevalta, eli ei tätä näyttöä helposti saa kaatumaan eikä heilumaan. Sen lisäksi tässä on varsin paljon säätöjä alkaen ihan tästä pivot-kääntötuesta, kuin myös sitten löytyy aika lailla pöydän pintaan asti ulottuva korkeussäätö ja sitten yhtä lailla myös näytön kallistuksen säätöjä ja tietenkin myös pyörii, ellei vie pöytäliinaa mukanaan. Elikkä ergonomian puolesta vaikuttaa aivan mainiolta. Liitäntöjä löytyy 2 kappaletta HDMI-liitäntöjä ja 1 DisplayPort, sillä päästään jo varsin pitkälle. Sen lisäksi sitten toki myös äänilähtö 3,5 millisellä plugilla löytyy. Ja vielä yhtenä bonuksena näytössä on myös sisäänrakennetut kaiuttimet. No, useimmiten niitä ei varmaan käytetä, mutta jos nyt jostain syystä ääntä pitää saada toistettua, vaikka kaiuttimet eivät ole juuri siinä hollilla, niin kyllä se ainakin tällaisen puhesisällön toistoon asiansa ajaa tuo sisäänrakennettu kaiutin, mutta musiikkia, leffoja, peliääniä en kyllä lähtisi näillä kaiuttimilla kuuntelemaan. Sen verran vaatimattomasta tapauksesta on kyse, kuten nyt valitettavan usein tietysti näyttöjen sisäänrakennetussa kaiuttimissa on. Täältä näyttää Asuksen päävalikko. Täällä noin niin kuin ensimmäisenä tarjolla on tämä niin sanottu Game Visual-osio, jossa ideana on tarjota muutamia valmiita esiasetuksia erilaisiin käyttötilanteisiin. Sen lisäksi sitten löytyy näistä erikoistoiminnoista ergonomia-jutusta sinisen valon suoritustoiminto, jonka luvattaisiin vähentävän sitä silmiä rasittavaa sinisen valon sävyä, mutta tottahan se myös sitten kääntää kuvan valkotasapainoa ja oikeaa värimaailmaa vähän pieleen. Peruskuva-asetukset on toki saatavilla ja sitten täällä Image-valikossa muutamia lisäkohtia. Näytän nämä tässä nopeasti läpi, ihan kaikkiin ei juuri tällä tulosignaalilla nyt päästä käsiksi. Kaiuttimia varten löytyy äänenvoimakkuuden säätö ja mykistys, mikäli niitä käyttää, ja tuossa vielä näkyvissä nämä tarjolla olevat sisääntulot. No, sitten vielä näiden lisäksi täältä löytyy pikanäppäiminä, kun suoraan tuosta napauttaa tällaista peliohjainsymbolia, niin täältä löytyy tämmöinen Game Plus-valikko, jossa on muutamia erityisesti pelaajien ehkäpä hyödylliseksi näkeviä juttuja, niin kuin vaikkapa voi valita tällaisia tähtäinkuvioita ruutuun, jotka tavallaan piirretään siihen tietokoneen lähettämän kuvan päälle. No sitten sen lisäksi täällä on muun muassa ajastin vaihtoehtoja, eli täältä voi sitten valita ruutuun alaspäin lähtevän laskurin haluamalleen kestolle.
voi katsoa, että FPS, eli frames per second, eli kuinka monta freimiä sekunnissa ruutuun piirretään. Sitten on myös näytön kohdistukseen tällainen apukehykset, jotka näytön reunoille piirtyy. Ja mitäs siellä vielä viimeisenä vielä sitten tällainen ruudun keskiosa pieneltä alalta suurentava sniper mode. Sitten vuorossa toinen näistä näytöistä, 28-tuumainen 4K-tarkkuuteen kykenevä Samsung. Ja yhtä lailla tässäkin ergonomia-ominaisuudet on varsin hyvin kohdillaan, eli tätäkin voi nostaa, kääntää pivottiasentoon, kuin myös sitten kääntää pystysuunnassa tätä näyttöä, tai siis miten tämä nyt on nyökätä eteenpäin. No, joka tapauksessa säätövaraa löytyy aika hyvin. Jalusta on ehkä mun mielestä hiukan tämmönen herkemmin eteenpäin nyökkäävä kuin tuossa Asuksen näytössä, mutta ei tätä nyt huteraksi voi varsinaisesti vielä kuitenkaan tituleerata. Kuvaliitäntöjen puolesta ollaan muuten itse asiassa aika vastaavalla tasolla Asuksen kanssa, mutta 2 HDMI:n ja DisplayPortin lisäksi tästä löytyy myöskin USB-liitäntä. Ensinnäkin sille sisään tulevalle USB:lle tietokoneelta päin ja sitten 2 USB-A-tyyppistä liitäntää muille OS-laitteille, olkoon vaikka näppäimistö ja hiiri, jotka sitten saa kätevästi suoraan tähän näyttöön kiinni. Eli se erottaa liitäntöjen puolesta, vaikka muuten ollaan aika samalla viivalla. Sisäänrakennettuja kaiuttimia tässä ei mukana ole, mutta äänilähtö kuitenkin löytyy 3,5-millisellä plugilla. Sitten vielä se yksi erikoistoiminto, jota varten piti näyttö kääntää ympäri. Core Lighting oli tuo toiminto täällä menuvalikossa nimeltään, ja jotta näette mitä tapahtuu, niin napautetaanpa se täältä valikoista päälle. Noin. Huomaatteko eron? Vilkkuva näytön takaosa. No, tämä on tietysti näitä peliestetiikkaan liittyviä toimintoja. Meikäläisen ehkä itse vähän enemmän tietokone-oheislaitteita noin hyötykäyttönäkökulma valitsevana, niin onhan tämä hiukan erikoinen lisätoiminto, mutta mikä ettei. Ehkäpä tällä saadaan myös erotuttua hiukan markkinoilla. Täällä oli muuten jotain muitakin säätöjä tähän liittyen. Nyt on välkkymismoodi valittuna, mutta täältä löytyy muun muassa sateenkaari-niminen toimintatila tuolle taustavalolle. Katsotaanpa sitten myös Samsungissa näitä kuvaruutuvalikoita. Tämä on itse asiassa Samsungille aika tyypillinen toteutustapa. Tätä on nähnyt joissakin saman merkin telkkareissakin. Eli menunäppäimen painallus tuo ensin tällaisen nelisuuntaisen valikon, josta saa muun muassa katkaistua virran. Ja sitten täällä on myöskin tällä hetkellä valittuna kuvassa toiminta tuohon pikavalintaan, kuin myös sitten kuvalähteen valinta. Ja yläsuuntaan, jos mennään, sieltä löytyy tämä päävalikko. Ja tässä on kieltämättä graafisesti jo vähän enemmän yritystä ja vähän tällaista eräänlaista pelistailausta myös mukana. Täällä peliasetukset ovat omassa valikossaan ja täältä tosiaan myös näin nopeasti läpikäyden näytän, mitä täältä on tarjolla. Kuvavalikossa toi Picture Mode vastaa vähän samaa kuin Asuksessa oli noita esivalintoja tarjolla tuossa äsken katsottaessa. Ja täälläkin yhtä lailla sitten toi sRGB todennäköisesti tuo väritoistoltaan lähimpänä totuutta olevan kuvan. Tuossa muuten yksi erikoinen juttu. Täällä on myös näytön kalibroinnista jonkinmoinen raportti näköään. Eli tämä viittaisi siihen, että tehdaskalibrointi ruudulle olisi tehty. Noin. Volumevalikosta muuten muistaisin mainitsen, että tämä laite kyllä osaa toimia tietokoneelle päin näkyvänä äänilaitteena, mutta kaiuttimia tässä näytössä itsessään ei ole, eli tuo säätää vain kuuloke-äänenvoimakkuutta tuo. Nyt katsotaanpa sitten tuonne kuvassa toiminnon puolelle, eli laitetaan menuvalikosta PIP Mode päälle. Ja nyt sitten näyttö välähtää hetken mustaksi ja sen jälkeen meille tulee sitten käyttöön 2 eri kuvatuloa. Eli nyt tässä on itse asiassa 2 eri tietokonetta kytkettynä tähän näyttöön. Nyt sen toisen laitteen kuvan saa tähän pieneen näyttöön ja toisen sitten tähän lopputilalle, mikä ruudulle jää. Ja tuota voi muuten myöskin muuttaa tuota pikkukuvan kokoa, eli käydään vaihtaa se noin mallin vuoksi vähän pienemmäksi.
Se voi olla pienimmillään näinkin pieni kuin nyt tuossa alanurkassa mahdollisesti näkyy, mutta toki nyt täytyy myöntää, että siinä on hiukan jo haastava nähdä tekstejä, mitä siellä mahdollisesti kerrotaan, mutta ehkäpä nyt jos jotain suurella fontilla kerrottua statistiikkaa toiselta koneelta tarkkailisi, siihen tämä pienin kuvakuvassa tila voisi myöskin sopia. No toki ihan päällimmäisenä erona, minkä huomaa väkisinkin, on se, että 4K-näytössä, kun sitä pikselimäärää on ruudulla enemmän, niin totta kai sitten siitä tulee omat lieveilmiönsä sekä hyvässä että huonossa. Hyvässä mielessä ehkä se, että kyllä se kuva näyttää kieltämättä ainakin mun silmään selvästi terävämmältä, kun taas sitten Asuksessa pikkasen näkyy sellaista tietynlaista rosoisuutta tai ehkäpä enemmänkin tasaisten väripintojen elämistä, kun siinä kun päätä liikuttelee näytön edessä, niin siitä sitten vähän se pienempi resoluutio tahtoo erottua, mutta ei niin, että siitä nyt haitaksi asti kuitenkaan olisi. Toisaalta sitten 4K-näyttö tuo tullessaan sen, että se ei välttämättä ole kaikissa tilanteissa edes tarpeen tai optimaalinen se suuri tarkkuus. Esimerkiksi Windows-käytössä voi olla, että jotkut vähän vanhemmat sovellukset, jos sellaisia joutuu käyttämään, niin siellä ei välttämättä ihan tuo skaalaus suurempaan käyttöliittymään toimi optimaalisesti, jolloin sitten joitakin käyttöliittymäosia voi jäädä hyvinkin pieniksi tämän kokoisella 4K-näytöllä. Ja toisaalta myös sitten pelikäytössä se, että sinulla on suurempi natiivitarkkuus näytössä, tarkoittaa, että näytön ohjaaja joutuu vähän kovempiin hommiin ja sitä myötä sitten pelisuorituskyky voi hiukan laskea, riippuen toki siitä, riittääkö koneessa vääntö täyden tarkkuuden pelaamiseen. Muita eroja näiden välillä, ehkäpä niin kuin tuossa tuli jo aikaisemmin ilmi, on se, että Asuksesta löytyy jonkinlainen sisäänrakennettu kaiutin, ei erityisen hyvä, mutta jos sellaista nyt vaikka puheen kuunteluun tarvitsee, niin se siellä on. Samsungissa ei ole, mutta Samsungin erikoistoiminto on puolestaan sitten kuvassa toiminnallisuus, eli Picture in Picture. Ja sen avulla saa vaikka 2 eri koneen näyttökuvat yhtä aikaa ruudulle. Missä tilanteessa sitä tarvitsisi? No se jää tietysti teille jokaiselle pohdittavaksi, että onko tälle toiminnalle käyttöä, mutta jos sitä haluaa, niin kovin monessa näytössä mä en ole vastaavaa nähnyt, eli siinä mielessä Samsungin G7 Odyssey-näyttö ihan tuo jotakin sellaista lisää, mitä muilla ei välttämättä ainakaan niin kovin monella vaihtoehtoisella näytöllä ole. Pelisuorituskyvyn ja kuvanlaadun puolesta molemmat on meikäläisen pintapuolisen arvioinnin perusteella kovastikin käypäisiä, mitä lueskelin tuolta maailmalta myöskin tarkemmin näyttöjen arvoja testanneita sivustoja, niin kyllä sielläkin nämä molemmat näytöt saivat aivan kelvollisia arvioita, joten siinä mielessä en epäile, etteikö molemmat tehtäväänsä hoitaisi. Noin muulta osin niin lisäsijoitus aika huomattavakin, mikä näiden hintaero ainakin normaalihinnoissa on, niin se tuo lisää tarkkuutta ja jos tavallaan haluaa sitä parasta mahdollista, niin silloin tämä Samsung voisi olla se ratkaisu. Mutta sitten jos haluaa mennä hiukan tolkullisemmalla budjetilla, niin Asus hoitaa hommaa myös aivan hyvin. Eli loppujen lopuksi, niin kuin valitettavasti kovin monessakin tapauksessa teknologian suhteen, ei mitään selvää vastausta ole, että kumpaan suuntaan nyt pitäisi kallistua, vaan se on hiukan nyt siitä lähtökohdista kiinni, mitä haluat, kuinka paljon budjettia ajattelit näyttöön käyttää, mutta kyllä silminnäkyviä parannuksia lisäsatsauksella saa. Tässä siis näyttöasiat tältä kertaa. Kiitoksia, kun olit Tekniikka Parkin videon seurassa ja ei muuta kuin seuraavaan kertaan. Moi moi!